Sodankylän kunnassa Raudanjoella Kuusijärven rannalla on myytävänä omakotitalo laajoina maa-alueineen. Hyvien kulkuyhteyksien päässä ja perusasiat on hyvin hoidettuna. Kiinteistöihin kuuluu omakotitalon lisäksi myös lämmin, työtilana palvelut piharakennus, varastot ja rantasauna. Myyntävänä kiinteistöjen ohella on yli 11 hehtaaria käsittävä maa-alue, jossa mukana on järven rantaa ja vesialueita. Talo ja maa-alue myydään mielellään yhtenä kokonaisuutena. Puinen omakotitalo on rakennettu vuonna 2006 ja talossa on tehty kuntotarkastus, jossa ei ole huomautettavaa ja löytyy myös energiatodistus. Talon pinta-ala on 105 neliömetriä ja talossa on perusinfran lisäksi maalämpö ja 100 megan internetyhteys valokuidulla. Lisäksi talossa on 3 puulämmityspistettä. Myytävänä on laaja maa-alue eli Aurinkoranta-niminen tila, 11,7 hehtaaria, josta vesialaa on 1,2 hehtaaria. Tila on säilytetty yhtenä suurena kokonaisuutena siksi, että on haluttu säilyttää oma rauha. Ja tilan uusi omistaja voi itse päättää, haluaako kaavoittaa ja myydä rantatontteja. Mahdollisuudet ovat hyvät kalastukseen, metsästykseen, marjastukseen, sienestykseen ynnä muuhun sellaiseen. Lähellä on 2 isoa erämaata, Auvokaira ja Naarmankaira. Ja Kuusi järvi on hyvin hoidettu ja puhdas. Ja peruskalana se antaa siikaa ympäri vuoden. Hyviä kalavesiä on lähistöllä muitakin, Raudanjoki ja Seipäjoki. Paikalliseen metsästysseuraan hirven pyyntiin pääsee mukaan. Raudanjoki on keskeinen risteyskohta Lapissa ja se sijaitsee aivan Eurooppa 4 valtatien varrella. Suorat yhteydet Rovaniemelle ja juna-asemalle noin 50 minuuttia, lentoasemalle 45 minuuttia. Myös suorat yhteydet itään Kemijärvelle, pohjoiseen Inariin ja länteen Kittilään. Aktiviteeteista esimerkiksi luostotunturi on 1,5 tunnin ajomatkan päässä. Omakotitalo ja Kulleroniminen tontti, hinta on 252 000 euroa ja laaja maa-alue Aurinkoranta, 11,7 hehtaaria, hinta on 107 000 euroa. Kokonaishinta 359 000 euroa muodostuu siis kiinteistöistä Kulleronimisine tontteineen ja laajasta Aurinkoranta-nimisestä maa-alueesta.